pelaajasta kuin FF Jaron Simon Scrap, eli viimeisimmästä lehdestä voi sanoa, että tämän näköinen pikkupoika kyseessä, mutta kuinka lahjakkaasta pelaajasta nyt ennen puhutaan, että mikä on niin kuin ensivaikutelma tämän kauden osalta? No äärimmäisen lahjakkaasta, että olen joskus nostanut Matias Ojalan oikeastaan näistä nuoresta polvesta kaikkein lahjakkaimmaksi yksilöksi ja pidän kyllä sitä edelleen totuutena, mutta kyllä tämä Scrap, jos ajatellaan hyökkäyspään pelaajista, on sitten tulee heti siinä toisena, että Ojala on myös 95, mutta hän on sitten jo pari vuotta vanhempien ikäluokan maajoukkueessa. Siinä on niin oikein huippulahjakkuus ja Mika Nurmella jopa ristit on meidän jutun jälkeen, että hän olisi niin kuin Jari Litmasen jälkeen lahjakkain suomalainen pelaaja ja sitten voin olla kyllä samaa mieltä. Mutta tosiaan tähän Scrapiin, niin kyllähän on tuossa Jarossa nyt jo alkukauden aikana osoittanut, että äärimmäisen taitava pelaaja, hyvä pelikäsitys, liikkuu järkevästi ja kehittynyt valtavasti lyhyessä ajassa, mistä voidaan tietenkin olla aika paljon kiitollisuuden velassa poika ollut sitten Aleksei Eremenko seniorille, koska hän oli itse aika virtuaasi tässä kymppipaikalla ja hän jos joku on kuitenkin näyttänyt, että osaa kehittää yksilöä, kaksi kohtalaista pelimiestä maailmalle kuitenkin junioria. Ja Roman sitten, että varmaan niin kuin ei voi Suomessa parempaa paikkaa olla kehittyä nuorelle taitavalle kaverille kuin missä Simon nyt on. Eli se vastuu ja rooli on just täsmällinen tällä näihin attribuutteihin nähden, mitä sä sanoit äsken. Joo, se on totta, että moni veikkausliigavalmentaja ei varmaan tämmöistä heiveröistä linnunluista Scrapia ihan näin paljon vielä peluuttaisiko, mutta tässä on varmaan vähän sama kuin Romanin kohdalla, että silloinkin Eremenko tavallaan vähän manipuloi ja tourulle, että pistää vaan se Roman sinne kentälle ja aluksi näytti, että on honteloa ja mitä tästä tulee, mutta sitten no kuitenkin jos oikeasti on lahjakkuutta, niin kyllä se sitten äkkiä ottaa valtavia harppauksia ja Jarossa ei kuitenkaan nyt ole ihan semmoisia valioyksilöitä, Ymer Xaperia, Losaa, mitä oli viime kaudella, niin ei ole sillä lailla mulle ollut yllätys, että hän on näinkin paljon päässyt pelaamaan. No verrataan vaikka ihan suoraan Romaniin, niin voidaanko puhua yhtään samanlaisista pelaajista, koska Roman on sellainen, jonka koko futis kanssa tuntee ja sitten Scrappia taas tunne kukaan, niin kerro vähän, mikä näissä on niin kuin ero tai mitä yhtäläisyyksiä löytyy? No kyllä niissä on paljon yhtäläisyyksiä, että molemmissa tietenkin huomaa ne valtavat toistomäärät ja hyvä ensimmäinen kosketus ja osaa tehdä oikeita ratkaisuja kentällä ja vaikka on vähän kiire vielä, kun ei ole tuohon liikatempoon sopeutunut, niin hän tavallaan niin kuin, hän ei joudu semmoisiin kaksinkamppailutilanteisiin, missä hän sitten hirveästi niin kuin nojattaisi pihalle ja tietysti tuossa kymppipaikalla, niin hän on pienikokoinen pelaaja, mutta siinä on, jos hahmottaa kentän, monipuolinen syöttövalikoima, niin ne on paljon tärkeämpiä ominaisuuksia kuin sitten fyysinen voima. Miten tämä Scrappi väksäkään sivuun, niin muuten Jaron alkukausi, 5 ottelua, 4 pinnaa, niin ei varmaan ihan sitä, mitä odotettiin. No ei se ollut, että jos tuossa HJK Jaromatsin katoin aika tarkalla silmällä sitä Jaron pelaamista, niin siinä on paljon hyvää ja siinä on oikeastaan paljon niitä elementtejä, mitä oli viime kaudella, mutta nyt siinä on vaan se ongelma, että siellä on huonommat yksilöt toteuttamassa niitä. Että jotenkin sinne hyökkäys kolmanneksella asti se peli pyörii aika mukavasti, mutta sitten kun pitäisi, sitten tuntuu, että siellä on pikkusen köykäisiä pelaajia, että tämä georgialaishyökkäjä ei ole ihan vastannut odotuksia, nyt Venan CC on joutunut pelaamaan sitten väärällä paikalla siellä piikkinä ja nyt ei ole niin kuin laidoissakaan ollut sitten ihan samanlaista laatua, mitä siellä oli viime vuonna, mutta uskon kyllä, että Jaro tulee parantaa, mutta näkisin, että sinne niin kuin mitalitaistoon Jarolla ei ole tänä vuonna mitään asiaa. No niin, se oli hyvä tiivistys tähän loppuun, eli menkää katsomaan Simon Scrapin peliä, koska Mikael Granlund ei ehkä sittenkään ainoa suomalaisurheilija, joka on oikeasti lahjakas. Tällainen mies löytyy siis Jaron kokoonpanosta ja muuta kuin seuraamaan Scrapin ja Jaron pelejä. Kiitoksia seurasta.